verbityyppi peli kakkonen. Juoda. Da menee pois. Minä juon kahvia. Sinä juot vettä. Hän juo olutta. Me juomme viiniä. Te juotte mehua. He juovat viskiä. Syödä. Dä menee pois. Minä syön makkaraa. Sinä syöt keittoa. Hän syö leipää. Me syömme nuudelia. Te syötte Karjalan piirakkaa. He syövät lasagnea. Tupakoida. Da menee pois. Minä tupakoin harvoin. Sinä tupakoit joka päivä. Hän tupakoi kesällä. Me tupakoimme yhdessä. Te tupakoitte juhlissa. He tupakoivat ulkona. Minä käyn kaupassa joka päivä. Käydä, dä, pois. Minä käyn. Sinä käyt uimassa kesällä. Hän käy ulkona. Me käymme töissä. Te käytte torilla. He käyvät tunturilla. Uida. Da menee pois. Minä uin järvessä. Sinä uit uimahallissa. Hän ui kylpyammeessa. Me uimme yhdessä. Te uitte meressä. He uivat usein. Imuroida. Da menee pois. Minä imuroin kotona. Sinä imuroit olohuoneessa. Hän imuroi joka päivä. Me imuroimme perjantaina. Te imuroitte tosi usein. He imuroivat joskus. Mitä hän tekee? Hän juo vettä. Hän näkee linnun. Hän syö ruokaa. Hän tekee ruokaa. Hän tupakoi. Hän ui.